Moi kaikille! Me tultiin Milan kanssa teitä moikkaa tänne blogin puolelle nyt ihan ekaa kertaa videopostauksen muodossa. Tällaista ei ole tosissaan aikaisemmin tehtykään, että ihan eka kerta meikäläisen blogissa, että videopostausta näkyy. Ja mikä sen parempi tilanne nyt, kun tosissaan 2 vuotta tulee tällä viikolla muistaakseni täyteen, että niinku blogin synttäritkin olisi tässä nyt sitten vietettävänä. Tänä vuonna mä en ajatellut mitenkään isommin sitä hehkutella siellä tai blogin puolella, niin kuin esimerkiksi just viime vuonnahan mä taisin pitää ihan kokonaisen synttäriviikon blogin synttäreiden kunniaksi, mutta tää nyt tuli tälleen nyt niin yllättää, että en ehtinyt suunnitella yhtään mitään ja sitten just sen takia me nyt teet tätä Oi, Halli. Niin tätä videopostausta nyt sitten Milan kanssa ruvettiin tekemään. Me ollaan kuvattu varmaan 100 videoa, mutta mikään niistä ei oikein nyt tunnu luontevalta. Ja mä nyt sitten päätin, että me nyt mennään ihan letkeästi, että tää ensimmäinen video nyt kuitenkin menee varmasti semmoiseen harjoittelun piikkiin, kun ei ole koskaan aikaisemmin tällaista tehty. Mutta mitään ihmeellistä aihetta mulla nyt ei tällä kertaa oo. Kunhan tultiin höpisemään tyhjänpäiväisiä juttuja Miltsun kanssa. Ja, niin, itse asiassa siitä piti sanoa, että tuolla blogin Facebookissa mä vinkkasin, että mä pitäisin niin kuin siellä arvontaa. Ja mä nyt sitten tahallaan panttasin sen tähän synttäriviikkoon. Hyvä Mila. No niin, aiku on hieno. Tulet sä näyttää kameralle, kun sä laitat äitin huivin päähän? Joo. Tässä on tää meidän tyylilyyli. Kävin hakemassa äitin huivin sitten tuolta sohvalta. Ja näin. Kukkuu! Tää nyt oli ihan uusi ohjelmanumero tällä videolla. Niin ajattelin kukkuu! Pitää teille tosissaan sitten nyt arvonnan, että siinä menee sitten se Facebookin uuden 100 rikkoutuminen ja sitten blogin synttärit samassa, että se tulee sinne mun blogin Facebookiin se arvonta ja sieltä sitten on kaikkea kivaa kosmetiikkaa. Oi. Että semmoisen ajattelin jääkärä, että kannattaa nyt olla kuulolla. Viimeistään perjantaina se kuva tulee sitten tai se arvonta käynnistyy. Tchatsää! Sitten mä en kyllä tiedä, että mitäs muuta me tässä höpöteltäis. Milalla on nyt ihan oma show tässä, että se varmaan varastaa teidän kaikkien huomioon. Ihana olet. Joo. No mitäs muuta sitten? Kyllä mä sen verran itse asiassa ajattelin vähän tuosta blokkauksesta nyt kirjoittaa tällä viikolla, että mä ajattelin semmoisen tekstin kirjoittaa siitä, että minkä takia mä blokkaan tai niin kuin vähän syvemmin siitä, että miksi mä oon aikoinaan aloittanut ja miksi mä vieläkin blokkaan ja mikä siinä hommassa on sitten se, että mikä niin kuin pitää sen kipinä ja motivaatio yllä. Koska mä en tiedä, että ootteko huomannut varmaan, mutta kyllä meikäläinen on ihan täysin koukussa tähän blogitouhuun, että se on ollut semmoinen oikea tapa ilmaista itteensä ja sitten just se vuorovaikutus teidän lukijoiden kanssa, niin se on ihan paras asia tässä touhussa. No niin. No mutta hei, oli ihan hauska käydä höpiseä teille täällä näin. Katsotaan mitä te tuumitte tästä meidän ekasta videosta, että saadaanko me enää ikinä tehdä uudestaan tällaista. Että jos te ette yhtään tykkää, niin ehkä me sitten palataan noihin normikirjoitusrutiineihin. Jes. Me jäädään Milan kanssa leikkimään tänne näitä huivileikkejä, niin hauskaa päivää! Hei hei!